Tässä on niin meillä elokuva-arvostelu X-Men. Apokalypsesta. Joo, sä osaat sen lausua paremmin kuin minä, kun mä en osaa englantia. No niin, Joo. Eli ne, jotka tykkää tuommoista vähän utopistisista toiminnasta, niin ei varmaan tule pettymään. Mutta ne, jotka on niin kuin minun sukupolvia suurin piirtein, että on lukenut alkuperäisiä niitä sarjakuvia, ne voi tulla pettymään, koska sitä tarinaa on muutettu aika lailla. No ainahan niitä tarinaa oikeastaan muutetaan. Milloinko ne olisi pysynyt niin kuin alkuperäisissä? No niin, ja jos se tehtäisiin lehtiä tai kirjan mukaan leffat, niin ne leffat loppuisi kesken. Niissä pitäisi tehdä niin monta jaksoa aina, että ei kellään massi riitä. Tai... Siitä pitäisi oikeastaan tehdä melkein TV-sarja silloin. No joo, joo, melkein pitäisi tehdä. Saattaisi, että se oli ihan toimivakin. Kyllä pistäisi pahitteeksi semmoista ideaa. No niin kuin toiminnalta ja komikalta oli kyllä ihan hyvä. Tosi hyvä niin tuo, niin leffana ja uusia mutantteja tuli näkyviin siinä, ihan mukava määrä ja no joo, mä en oikeastaan silti antaisi edelleenkään, mä antaisin sen 3-3.5 pistettä 5 ja se johtuu ihan vaan siitä, että alkuperäisessä tarinaa, mistä minä tykkäsin, niin sitä oli muutettu aivan törkeä määrä, mutta kyllä mä silti suosittelen, että kyllä se katsottava leffa on oikein katsottava. Kyllä mä katsomaan suosittelen sen. Ja minä taas niin, no, en kuulu siihen ryhmään, joka olisi alkuperäissarjakuvia ylipäätänsä ketäs lukenut. Että mä oon seurannut enimmäkseen noita elokuvia, mitä on tehty. Olen kattonut Jokikiiseen X-Men-leffan, mikä sarjaan kuuluu. Ja niistä kaikista niin tämä viimeisin niin on mun mielestä ylivoimainen ykkönen. No, antaisi siinä niin siitä omalta kohdalta ainakin täydet pisteet, ennen kuin edes tämä oli tullut kautta, tätä oltiin tekemässä, niin kerrottiin, että se tulee olemaan niin kuin katastrofi elokuvien tasoa, joten tiesi suurin piirtein mitä odottaa, ja sitten kun pääsin katsomaan tämän elokuvan, niin en pettynyt missään vaiheessa ollenkaan, että kaikki efektit ja kohtaukset olivat aivan loistavia omasta mielestä. Joo, erikoisefekti oli kyllä hyvin tehty, mutta kyllä tämä nykyleffos aika lailla onkin hyvin tehty. Että veikkosta. On tietenkin näitä E-luokan leffoja, niin kuin Sharknadot ja sitten, Aamuhai ja kaikki muut mahtavat ihanat. Ja varsinkin tämä, en edes tiedä löytyykö sitä DVD:nä mistään, mutta YouTubesta löytyy semmoinen kuin mikä tämä Bird Epic tai joku semmoinen Bird Epic. En ole varma lausunko mä sitä edes oikein, mutta siis jos sitäkin surkeampia elokuvia löytyy, niin mä antaisin jo mitallia siitä hyvästä. Löytyy Razorblade Smile. Elämäni, niin kuin mitä olen ikinä katsonut vampyrileffoja, niin ehdottomasti karmei huoma. Mutta no, tähän nyt, jos nyt palataan tähän leffaan, niin tuon päävihulaisen maskeraus oli aivan törkeen hieno. Komiikka oli hyvää, toimintaa löytyy, efektit toimi. Tarina ei seurannut alkuperäistä, eli kauheata paskaa, mutta näin niin tarinana se oli ihan ok. Jos olisi seurannut sitä alkuperäistä tarinaa, että siinä olisi ollut niin kuin, mitä tässä oli tässä alkuperäisessä sarjakuvassa, sillä oli tällä päähepulla, niin oli 5 ratsasta ja siellä oli enkeli, sota, tauti ja mitähän muita näitä oli. Niin. Eikö niitä ollutkaan 3 rattasta ja alun perin? Ei, 4 tai 5, kumpikohan sen tuli? No kuitenkin, anyway. Niin, ne oli niinku törkeä hienot siinä sarjakuvassa, mutta ei ne nyt nämäkään aivan luokattomia ollut nämä mitä tässä oli. Että kyllä niiden kanssa nyt voi elää. Mutta, niin. Ei kuitenkaan ei saa olla liian niin ranttu. Ranttu, niin joo, ronkelit. Niin kuin tiedätte. Mutta katsokaa nyt se pätkä. Meillä on pikku pätkä tuossa varattuna. Siinä on muutamia kohtauksia. Ei paljasteta liikaa eikä liian vähän, mutta jos nyt sattuisi vaikka mielenkiinto heräämään, niin kurkakkaa leffakin sen jälkeen sitten. Ehdottomasti. Ja se mun puolesta kyllä tämä elokuva on yksi niinku parhaimmistoja
nykyajan leffoja, että kyllä kannattaa katsoa. Ja me ollaan edelleenkin yhtä mieltä siitä, että me voidaan olla asioista eri mieltä, ja mehän ollaan. Joo. Minun mielestä tämä ei ole edelleenkään ehdottomassa parhaita leffoja, mutta se on ihan katsottua. Saattaa jopa katsoa, jos on oikein huono päivä, niin katsoa kahdesti. Tai jos on pitkäaikaisessa kuumessa, ettei pääse liikenteeseen, voi katsoa jopa kolmesti, mutta kyllä se alkaa jo ehdoton maksimilla. No, vai, no tuossa niin, siinä oli sitä katastrofia aika, niin Soppelisti, ja sun muuten mä oon ite katastrofielokuvien ystävä, niin kyllä mä voin tuota katsoa ihan kevyesti, niin useampaan kertaan, mutta ei kuitenkaan liian tiheä, silloin siitä menee makuolta aika yksikön. Mm. Kattokaa tai olkaa katsomatta, mutta seurakkaa kuitenkin meidän kanavaa. Are you crying? I haven't even kicked your ass yet. Who the fuck are you? Whoever you are, don't try to stop me from killing these men. Painakaa tilaa sieltä alapuolelta ja peukuttakaa, jos oli ok video teidän mielestä. Peukku alas, jos ei ollut, mutta mieluummin tietenkin peukku ylös. Ja jatkaa seuraamista, niin meillä tulee arvosteluja, niin draamasta toimintaa ja siitä eteenpäin, että kaikkia arvostellaan, kirjat, leffat, pelit, kaikki mihin vaan käsiksi päästään. Joo, kaikkea mahdollista ja parhaista elokuvista niin aina luokattomiin ja huonoihin elokuviin, niin ihan kaikkea mahdollista niin arvostellaan ehdottomasti. Että, ja vinkakkaa toki niin aina omille tuttaville ne, että alkavat niin seuraamaan tätä kanavaa ja niin poispäin, niin saatatte saada uuttakin tietoa ja niin poispäin. Niin jos tulee mieleen jotakin leffoja, mistä haluatte, että annetaan tämmöinen erittäin painava mielipide, niin pistäkää siellä alas viestikenttään, niin katsotaan voiko asia järjestää. Näin. Kiitti ja palataan. Joo, tiimma ja kuittaa.